Aloitetaan lehdistötilaisuus Korisliiga-ottelussa Seagulls pyrinnöstä paikalla pelaajista Ike Smith ja päävalmentaja Mikka Sopanen. Ike, how did you see tonight's match? I felt like we lacked energy tonight. I feel like it was times where we got stops, but we didn't finish with a strong rebound. And I feel like we're at best when we get a stop, when we get a rebound, and we push the ball, and we get easy points. And I feel like tonight we struggled with that, and we couldn't get those rebounds and be able to push the ball. Kiitos. Thank you. Onko kysyttävää pelaajalta? Thank you Aika Sopasen kanssa. Miikka miettii illan pelistä. Onnittelut Seagullsille, joka pelasi, jos ei nyt mitään niin kuin huippupeliä, niin pelasi tosi solidisti. Ja ei antanut paljon se haitata, että oli pari päivää sitten tiukka kappivääntö ja niin poispäin. Seagulls oli oma itsensä tänään. Pyrintö vastaavasti ei. Että aivan liian monta, aivan niin kuin lukemattomia tilanteita kentällä, missä vähintään yksi, joskus useampi äijä meidän joukkueesta on siellä kentällä. Ja näyttää siltä, ettei niillä ole niin mitään hajua, mitä siellä pitäisi tehdä. Ne on väärässä paikassa, hyvä jos oikeassa päädyssä. Ei puolusta silloin, kun se pallo on siinä puolustettavissa. Ei juokse silloin, kun se kenttä on vapaana. Hyvä, etteivät toisensa törmäile. Et jos se ei olisi niin oma joukkue, jos se taas totista ammattiurheilua, niin pitää välillä vähän koomisena meidän esitystä. Ja siis siellä oli hetkemme, kun me pelattiin ja pari kovaa suoritusta ja niin kuin Aik sanoi, että muutama puolustus ihan ok. Mutta ei tää ammattikoripallo kestä sitä, että kaikki 5 kaveria kentällä ei ole valmiita, ei ole täysin keskittyneitä, ei tiedä mitä tapahtuu. Ei se nyt niin monimutkaista rakettitiedettä se meidän koripallo ole, että näillä maileilla jokaisen pitäisi osata juosta niitä pelejä, mutta vaikeetahan se välillä on. Hyvä. Siinä oli aika kattava summa, se ei ole mitään lisättävää. Onko hyvää joulumieltä? Hei, nyt pitää taas muistaa noin nuoret varsinkin noin nuoret amerikkalaiset urheilijat, että meillä on tosi nuoria, ne on tullut suoraan koulusta tänne ammattilaisurheilun maailmaan ja ensimmäistä kertaa pois varmaan kotiosavaltiosta ja silleen, että ei tässä nyt matka on vaan vähän pitkä ja nämä kasvamisen prosessi on tosi turhauttavaa välillä, siitä lähinnä on kysymys. Olisi ihan mahtavaa, kun menisi Sopasen päiväuudissa, että kerran me ollaan korjattu tämä asia, tätä harjoiteltu ja selkeä se osaa, mutta kun ei se mene niin sit vaan kaivetaan ja uudestaan, kunnes jonkun kärsivällisyys loppuu. Tai tulee tuloksia. Hyvä. Oikein hyvää joulua. Hyvä, kiitos. Hyvä. Jatketaan lehdistötilaisuutta Korisliiga-ottelussa Seagulls pyrintö. Seagullsista paikalla joukkueen kapteeni René Rousseau sekä päävalmentaja Jussi Laakso. René, how did you see tonight's match? We were very hungry for this game. A lot of respect for Perinto. They beat us last time up there. It's a tough place to play, so we knew it wasn't going to be an easy game. And every game is going to be a fight for sure. We're trying to stay at the top. We want that #1 spot, so every game is very crucial. So just trying to take it one day at a time, and I'm very happy with how we played tonight. You're now coming back to you won the MVP tonight. How does it feel to play after so long play? It felt really good. Very thankful. My replacement Zane, he played really good while I was out, so very thankful for him. The guys really took him in, so it was tough just watching, but at the same time it's easy to support the guys and want to see them all do good. So it just felt good to basically get in the rhythm. Just one game at a time though. Can't try to get too ahead of myself. Kiitos. Thank you. Onko kysyttävää pelaalta? Kiitos. Hyvää joulua. Thank you. No varsinaisesti koripallollisesti tämähän nyt ei ollut ehkä hirveän laadukas ottelu, mutta lopputulos tyydyttää kovasti ja saatiin se yli 9 pisteen voitto, mikä hävittiin Tampereella. Et jos käy niin, että ollaan tasapisteissä, niin ollaan nyt edellä ja niin kuin tämmöisiä pieniä hienoja juttuja siinä oli. Mun mielestä me oltiin parempi joukkue tuolla kentällä koko ajan. Me ei taaskaan oikein ehkä niin kuin osuttu niitä vapaita heittoja niin paljon kuin me haluttaisiin, mutta edelleen tärkeintä oli voitto ja mieluummin enemmän kuin 9 pinnaa ja se me saatiin. Hyvä. Kiitoksia. Onko herrasmäellä kysymyksiä? Ei tällä kertaa näyttää olevan. Kiitos. Kiitoksia ja hyvää joulua. Samoin.